mennään tuossa kohtaa. Mulla on tönkkien välttää omille paikoille. Mä kerron teille ruudun ja autonumeron. Ruudusta lähetään ruutulipulla. Ruutulipu ylhäällä, ei vielä vaan ruutulipu alhaalla. Tarkkitapaa. Eli kilpailu kolmantena 4495 on Mo, onnittelut hänet. Ja tuota, toisena 4471 on CV, onnittelut CVlle. Ja
Ja sit kilpailu ylivoimainen voittaja, 4-4-5 puussa on päänä onnittelut. Jes, ei mitään, kiitoksia. Teille kovasti, toivottavasti oli hauskaa ja mukavaa. Ja saatte tästä hiukan spekuloikin availlaan. Ja... ei muuta kuin juotte pois tai suihkuttele. Kiitos kaikille! Jes, hyvä! Tässä hiukan spekuloikin. Fuck yes! Harjoituksissa oli hyvä meininki heti päällä, renkaat saatiin kuumiksi ja tota, pikkuhiljaa parannettiin aikaa jos kolmanneksi ja kisas kolmanneksi. Et olen tosi tyytyväinen omaan suoritukseen. Joo, mulla on myös toinen sija niin kisassa harjoituksissa kuin aikaisessakin. Tänään ei vaan valitettavasti riittänyt pidemmälle. Tiedän, että tänään on kova, mutta pitää niinku erityisesti mainita Kiiko Aho voittaminen, mikä henkilökohtaisesti oli mielestäni todella suurta. Joo, että tämäkin se oli niin kuin hyvin pitkälti, mitä niin lopputulos yhti näyttää. Kolme nopeinta oltiin, kolme nopeinta alusta saakka ja valitettavasti kisasta ei sen suurempaa jännitys tullut varsinkaan kotiyleisölle. Tämä on kuitenkin hieno ottaa hyvä keli. Renkaat toimi tänään hyvin ja tallitiimi teki hyvää työtä, että nesteytys toimii. Kyllä niin kuin, tämä oli hieno päivä suomalaisella autolla. Kyllä. Ai vitsi, se on kyllä. Haluatko sä maistaa Kiikon vahvuun? Se on jotenkin niin pienen näppäinen toi ykkönen, koska siinä on vain yksi viiva. Jotenkin niinku, että olisi useampi viiva, niin se olisi ehkä jotenkin kivempi. Sitten taas ykkönen on aika pieni. Ainakin jotain. Kyllä.